Morjesta kaikille. Mun nimi on Rauli ja osa teistä ehkä on nähnyt minut Totuuselokuvasta tai Hikiset leffanörtit ohjelmassa tuolla Muun TV:n puolella. Ja nyt olisi tarkoitus kertoa vähän, että meikäläisen suhtautumisesta elokuviin. Ensimmäinen leffa, minkä mä muistan, että mä oon nähnyt TV:stä aikoinaan pikkupoikana, se on joko Zorro, joku vanha Zorro tai joku vanha Johnny Weissmullerin Tarzan. Mä en itse asiassa vielä silloin ollut hirveän innostunut elokuvista. Mä en oikeastaan ehkä silleen leffoja vielä kattonut hirveästi, paitsi sitten joskus ala-asteella alkoi varsinaisesti se innostus. Ja se itse asiassa varmaan alkoi jopa siitä, että mä olin mun serkun luona käymässä ja mun eno, joka oli just ostanut videokameran, ehdotti meille, että tehdäänkö leffoja. Että kiinnostaako jätkiä tehdä leffaa, ja totta kai me alettiin tekemään sitten toimintaelokuvaa. Niin musta tuntuu, että varmaan siinä on ollut se lähtölaukaus sillä tavalla, että mä oon alkanut ihan tosissaan kiinnostaa elokuvat. Et aikaisemmin on kattonut elokuvia ja ollut silleen, että jee, vitsi miten siistiä, mutta sen jälkeen, mä olin silloin 9-vuotias, niin sen jälkeen varmaan alkanut katsoa elokuvia ihan toisella silmällä, koska on alkanut miettiä, että okei, nyt mä teen itse leffaa, niin mitä mä voin, tavallaan, että on alkanut opiskelemaan elokuvaa. No siis totta kai mä oon pikkupoikana kattonut kaikkea Indiana Jonesin, mä oon nähnyt sen ykkösen niin varmaan ennen ala-asteikiä. Kiitos tästä muuten mun sedälle Markolle terveisiä ihan vaan siitä, että hän näytti aika mielenkiintoisia elokuvia tosiaan, kun olin pikkupoika, että siellä on katsottu muun muassa The Exterminators of the Year 3000, eli italialainen post-apokalyptinen elokuva, missä muun muassa pikkupojalta revitään semmonen käsi irti se kiinnitetään, siinä on 4 moottoripyörää ja jalat ja kädet tällainen. Sitten siltä toinen käsi repeytyy irti, joka on kyllä siis robottikäsi, mutta kuitenkin. Tämmöisiä leffoja ihan 6-vuotiaana muistaakseni. Mutta tietenkin sitten on kaikki nämä Paluu tulevaisuuteen, Indiana Jonesit, Beverly Hills-kytät, sun muut Karate Kidit, ne on tullut sitä kautta. Mutta sitten mä innostuin joskus, mitäköhän mä oon ollut silloin, varmaan just jonkun 8-9-vuotias suurin piirtein, niin silloin on nähty ensimmäistä kertaa Commando. Ja Arnold Schwarzeneggerin Commando on kyllä se näkee niistä omista leffoista, mitä pikkupoikana tuli tehtyä, niin tosi vahvasti, että vaikutukset haettiin sieltä. Totta kai siihen vaikutti Predator, samoihin aikoihin näki Conanin, Rambo. Rambo 1, ehkä 2 jopa enemmän silloin. Ja sitten muita tämmösiä, aina kun joku leffa sijoittui viidakkoon, niin se oli kova juttu pienenä. Sen takia ehkä mä oon tykästynyt Vietnam-leffoihin tai Vietnamin sodasta kertoviin elokuviin tosi paljon. Et Platoon, Sodan arvet, Full Metal Jacket, kaikki silloin vielä mä en tykännyt Kauriinmetsästä ja ilmestyskirja nyt, ne ei ollut mulle semmosia niin isoja juttuja, koska ne ei käsitellyt ihan samalla tavalla sitä sotaa. Siellä ei ollut sitä taistelua ja sotimista. Oon ymmärtänyt ne elokuvat vasta vähän myöhemmällä iällä, että miksi ne on kovia. Mut joo, noi on ehkä ne lapsuuden semmoset suurimpia juttuja. No tietenkin sitten isoveljelleni myös kiitosta siitä, että sitä kautta tuli nähtyä Jackie Chania ja Van Dammea pikkupoikana. Star Warsit itse asiassa. Olisinko mä ollut ehkä 10-vuotias. Star Warsit episodit 4, 5, 6. Katsoin ensimmäistä kertaa ja seuraavan ehkä 3-4 vuorokauden aikana niin sen 3-4 kertaa uudestaan. Että ne teki suuren vaikutuksen kyllä silloin. Lapsuudessa tuli kyllä katsottua hyvin paljon erilaisia ja ehkä sellaisia leffoja, mitä ehkä tänä päivänä ei samalla tavalla nuoret katso. Mutta toisaalta se oli sitä aikaa, kun ei ollut Netflixejä, ei ollut mitään internettejä, mistä voi ladata leffoja tai katsoa elokuvia. Elokuvatarjonta oli ihan toisenlaista. Että sitä TV:stä tuli, mutta ei niin paljon kuin nykyään. Että se oli sitten tuijoteltiin VHS:ltä, kun sai jostain tai pääsi katsomaan jonnekin leffaa
kaverin luokse tai näin, niin siellä sitten tuijotettiin. Ja yleensä ne elokuvat oli nimenomaan jotain leikkaamaton versio Robocopista tai Hellraiser tai jotain tällaista. Ei ollut lasten elokuvia meille. Siis pienenähän katsoin hyvin paljon toimintaelokuvia ja sillä tavalla, että mitä enemmän siellä lihaksikkaat miehet ampuivat, kun ne tuli aseilla viidakossa maastopuvut päällä, niin se oli aina vaan parempaa, mutta sitten jossain vaiheessa se itse asiassa taisi olla olisinko mä ollut 13-14-vuotias ehkä silloin mä näin ensimmäistä kertaa Pulp Fictionin ja se on niinku selkeä murroskohta sillä tavalla omassa niinku elokuvamaussa ja sen huomaa esimerkiksi itse tehdyistä leffoista, että siinä vaiheessa niinku sieltä metsästä hypättiin kaupunkiin ja ei ollutkaan enää erikoisjoukkoja, jotka tappaa terroristeja, vaan olikin pikkurikollisia, jotka yrittää huijata muita pikkurikollisia ja kaikkea tällaista. Mutta jos niinku puhutaan noista leffoista, joista on niinku muodostunut mulle jollain tavalla tärkeitä, on niinku, no tietenkin Bad Taste ja samalla toi Robert Rodriguezin El Mariachi ja minkä takia niin nämä leffat tavallaan osoitti sen, että sun ei täydy olla elokuvakoulun käynyt tyyppi, joka käy sen tavallaan niin kuin rattaiston koneiston läpi, saat sen koneiston niin kuin synnyttämä tuote, jota hyvin monet niin kuin Hollywood-ohjaajat on, vaan näähän on nimenomaan Peter Jackson ja Robert Rodriguez osoitti sen niin kuin omalla työllä, että ne haluaa tehdä leffaa ja ne rakastaa elokuvia ja ne vaan haluaa tehdä itse elokuvia ja ne on lähtenyt tekemään sitä kautta. Siis semmoista niin kuin indie-meininkiä, mitä tavallaan itsekin edustan. Niin sen takia niin nämä leffat, niin niistä on tullut kyllä mulle henkilökohtaisesti todella tärkeitä. No Tarantino on tietenkin Pulp Fiction, joka epälineaarisella niin kuin tarinankerronnalla tietyllä tavalla niin kuin herätteli mussakin niin kuin ajattelemaan ehkä, että mitä se leffakerronta voi olla, tarinankerronta, että sen ei tarvii olla sitä, että pisteestä A pisteeseen B mennään oikeasti niin kuin suoraan, vaan että miten voidaan takaumia vaikka käyttää tai kertoo asioita ihan lomittain tai näin. Musta tuntuu, että varmaan niin kuin Kill Bill oli nimenomaan ykkönen. Se on ensimmäinen leffa, minkä mä oon käynyt elokuvateatterissa katsomassa yksin. Ja se oli hieno kokemus. Siinä vaiheessa, kun leffa alkaa ja siinä lukee musta ruutu, valkoinen teksti tulee, että koston parhaimmillaan tarjoutuna kylmänä vanha klingonilainen sanalasku. Ja sillä tavalla, että okei, tässä niinku siteerataan Star Trekkiä, mikä on populaarikulttuurin niinku merkkiteos tai niinku maailma. Se oli jo semmoinen räjäytti niinku tajunnan siinä mielessä, että okei, sä voit tehdä noin. Totta kai mä oon nähnyt aikaisemmin, on ollut kaikkea tämmöisiä niinku leffojen alussa etenkin näkyy aina välillä, niinku, että tulee joku tämmönen lainaus joltain suurelta ajattelijalta, mutta se, että se viedään populaarikulttuuriin ja näin tavallaan johonkin täysin kuvitteelliseen maailmaan, niin se toimi. Ja sitten se, että heti ensimmäisessä kohtauksessa, kun Bride tapaa tämän, en nyt muista, siis Vivica Foxin näyttelemän hahmon kuitenkin vähän puukkotappelee siinä ja sitten kun hän esittelee niinku sille tyttärelleen tämän niinku Pridein, niin se, että se on piipattu kun se sanoo sen nimen, niin piip kuuluu vaan sinne päälle. Oli se, ei noin voi tehdä leffassa, mutta mä just niinku näin, että näin tapahtuu. Samassa leffassa tuodaan kokonainen yksi osio, kerrotaan siis animaatiolla. Anime, todella näyttävän näköinen, pelkästään niinku periaatteessa kertoja ääntä siinä. Monta tuommoista pientä elementtiä tietyllä tavalla, jotka niinku on hyvin klassisen elokuvakerronnan vastaisia tai ne ei niinku, jotenkin se leffa niinku löi niinku, kun oikeasti tonnin leka päähän. Ja tietenkin sitten niinku vittumaisin cliffhanger oikeasti siinä leffan lopussa sillä tavalla, että
Et niin kuin, no niin, nyt saatte ottaa vuoden, että tulee sitten se seuraava elokuva. Eli siis se cliffhanger itse asiassa niin kuin on verrattavissa jopa Imperiumin vastaiskun lopetukseen. Et miten vittumainen se oli oikeasti. Et nytkö mun pitää oikeasti odottaa. Mut joo, Kill Bill, etenkin ykkönen on vaikuttanut muhun tosi vahvasti. Ja siitä on tullut mulle tärkeä elokuva. Just ehkä sen takia, että mua kiinnostaisi tehdä vähän samantyyppistä elokuvaa. Ei välttämättä sisällöllisesti, mutta se muoto, se kiehtoo mua. Vaikka mun leffamaku on muuttunut vuosien varrella hyvin paljon, niin silti niin kun toimintaelokuvilla edelleen on kyllä paikka sydämessä ja ne on tietyllä tavalla tärkeitä. Semmoiset toimintaleffat, mitkä on niin kun muodostunut mulle tärkeiksi, niin John Woo, hieno hongkongilainen ohjaaja tai kiinalainen ohjaaja, alun perin ihan Manner-Kiinasta kotoisin, niin Hard Boiled Killer, nimenomaan se 80-luvun niin kuin Hongkong-aika, kun se Better Tomorrow ja näin, niin niistä on muodostunut mulle hirveän tärkeitä, koska tää jälleen kerran liittyy elokuvan historiaan hyvin paljon, eli niin kuin Wu itse otti vaikutteita länsimaalaisista leffoista ja nimenomaan niin kuin länkkäreistä ja näin, ja itse asiassa myös niin kuin ranskalaisesta 70-luvun, niin kuin 60-70-luvun rikoselokuvista. Otti niin kuin sieltä vaikutteet, muokkasi niitä ja teki omanlaisensa, niin kuin omalaistaan toimintaa sitten niin kuin Hongkongissa. Ja sitten taas se, mitä Wu teki niin kuin 80-luvun loppupuoliskolla, 90-luvun ihan alussa, niin sitten taas sitä on apinoitu hyvin paljon taas länsimaalaisessa kulttuurissa. Esimerkiksi joku Matrix on niin kuin, siis mun mielestä se oli jotenkin huvittavaa, että silloin kun Matrix ilmestyi, niin okei, siinä oli tietenkin niin kuin tämä bullet time tai niin kuin nämä hidastuskuvat ja kaikki tämmöinen oli niin kuin uutta, mutta tavallaan niin kuin porukka meni ihan pähkinöiksi niin kuin siitä, että vitsi mitä toimintaa, wow, ja niin kuin tämmöistä. Sitten oli sille, että ootteko te nähnyt niin kuin vanhoja elokuvia, niin kuin katsonut John Woota? Koska Matrixhan on nimenomaan niin kuin se seuraava askel tavallaan siitä niin kuin John Woo-toiminnasta. Ja se mua kyllä harmittaa itse asiassa John Woossa, pakko sanoa, että sen Hollywood-tuotanto, niin se, että vaikka siellä on niitä samoja elementtejä, jossa varmaan Face Off on niin kuin kaikista eniten semmonen John Woo niin kuin Hollywood, niin sitä honkkarituotantoa niin kuin kopioiva Hollywood-elokuva, mutta se ei pääse niin kuin lähellekään. Ei toiminnassa, ei oikeastaan missään näin. Mut joo, siitä on niin kuin muodostunut mulle tärkeä elokuva. Ja toinen on myös Michael Bayn paras elokuva The Rock. Jotenkin tuntuu niin kuin vaikealta kuvitella, että se jätkä, joka tekee nyt Transformersia ja sun muuta paskaa, niin että se on niinku, se on tehnyt niinku oikeasti The Rockin, joka on paras niinku länsimaalainen toimintaelokuva 90-luvulta suurin piirtein. Niinku non-stop actionia, missä on oikeasti niinku just oikein suvantokohtia ja jumalauta, että siinä on välillä niinku todella mieletöntä tunnelmaa. Siinä on ihan mielettömiä kohtauksia, missä on suuri tunnelataus. Siis mä oikeesti valehtelematta katsoin yläasteella niin The Rockin varmaan 20 kertaa. Siis, siinä on niinku elokuva, mikä on tavallaan, että jos mä itse tekisin toimintaelokuvan, niin toiminta ehkä vähän brutaalimmaksi, mutta sitten kun siihen saisi samanlaista niinku henkilökemiaa ja sitä fiilistä, kun esimerkiksi mitä on Ed Harrisin ja Michael Bienin niinku välillä siellä suihkukohtauksessa, kun SEAL Team nousee väärään paikkaan. On hirveän paljon tärkeitä elokuvia, tai mulle henkilökohtaisesti tärkeitä elokuvia, joita mä voisin nostaa tässä esille, mutta nostan enää yhden, ja se on John Carpenterin Halloween, alkuperäinen Halloween-leffa. Se on täydellinen esimerkki kauhuleffasta. Siinä on niinku kaikki, mitä tavallaan kauhuleffassa pitää olla. Niinku luihin ja ytimiin pureutuva, todella yksinkertainen tunnari. Siis se musiikki, minkä niinku John Carpenter on säveltänyt siihen leffaan, on oikeasti toimiva, joka tukee sitä niinku kauhufiilistä tosi vahvasti. Murhaaja, tai tämä paha elokuvassa on niinku
tosi semmonen, no okei, se tietenkin Halloween nyt voidaan ajatella, että se ehkä loi slasher-genren, jotenka se on hyvin ikoninen hahmo, mutta just nimenomaan se, että Michael Myers on oikeasti aika pelottava. Se tuntuu semmoiselta, niin kuten John Carpenter on sen sanonutkin, että hän halusi, että Michael Myers on luonnonvoima, joka on, niin kuin, että sitä ei voi vaan estää, se on pysäyttämätön ja siltä se tuntuu. Jota sitten taas on esimerkiksi perjantai 13. päivä leffoissa Jason on taas niin kuin, mukaillut tavallaan sitä. Ja siis Halloween, etenkin tässä ykkösessä, mikä on hienoa, niin siinä keskitytään hahmoihin, rakennetaan sitä jännitystä ja vasta lopussa tavallaan päästetään sitten niin kuin kaikki valloilleen. Ja se ei ole sitä, että juostaan paniikissa metsässä ja voi ei, nyt se murhaaja tulee, nyt se tuleekin puun takaa ja tappaa seuraavan tyypin ja taas jatketaan, kunnes seuraava kuolee. Vaan jos katsoo sitä niin kuin dynamiikkaa, miten tämä toimii siinä, niin niin kuin tavallaan, että siinä ihan naapurustossa viereissä taloissa tapahtuu asioita, mitä nämä hahmot ei heti tajua. Et pikkuhiljaa alkaa herätä ne epäilykset ja näitä sitä tavallaan kasvatetaan tosi upeasti ja tuodaan sitä niin kuin pelkoa. Et jos mä tekisin itse kauhuleffan joskus, niin Halloween 1 se on aika lähellä sitä, mitä niin kuin mä ehkä lähtisin tekemään. Et siinä on tavallaan, että se murhaa ja se väijyy ja vaanii koko ajan jossain siellä lähistöllä, mutta sä et tiedä missä. Se on mun mielestä niin kuin paljon voimakkaampaa. Ja se, että se tuodaan sun kotipiiriin, se tuodaan lähelle tai turvalliseen paikkaan, tai se, että ne hahmot ei niinku vielä ymmärrä tai niinku käsitä, että mitä siellä niinku tapahtuu. Ne niinku tuntee olonsa turvalliseksi. Se on mun mielestä semmoinen, mikä luo sitä kauhua paljon enemmän kuin se, että päähenkilöt kiljuu ja juoksee karkuun verissä päin. Niin se ei ehkä ole. Niinku, se toimii kyllä lopussa, mutta se ei voi niinku leffa perustua siihen. Meillä koulussa oli tämmönen elokuva, en mä muista, kun elokuvakasvatuskurssi tai näitä, siellä niinku näytettiin klassikoleffoja. Siellä näytettiin Terminator 2 ainakin, sitten oli ensimmäinen Rambo, tää ensimmäinen Halloween näytettiin siellä. En muista, että mitä muuta kaikkea, mutta voin kertoa, että niinku näytettiin myös sellaisia leffoja, jotka eivät välttämättä sopineet sen ikäisille tai niinku ikärajojen puolesta. Mutta äärimmäisen kiitollinen on siihen, että Kuokkalan yläasteella on näytetty oikeasti kovaa matskua, semmoista, joka on niinku herättänyt mussa paljon mielenkiintoa ja ajatuksia erilaisia elokuvia kohtaan.